Olen Mirja Vehkaperä, Oulun kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja ilmastolähettiläs. Olen Euroopan neuvoston, Euroopan komission, Euroopan parlamentin yhteisesti sopima ilmastolähettiläs yksi sadoista. Ja meidän työmme on vapaaehtoisesti kannustaa ihmisiä, kuntia, kaupunkeja, ilmasto- ja energiatöihin, säästämään, vähentämään energiakulutusta, kierrättämään, miettimään erilaisia vaihtoehtoisia ratkaisuja siihen, mitä me voisimme jokainen tehdä omassa elämässämme siihen, että vähemmän päästöjä tulisi meidän elämästämme. No, vihreä siirtymä on mielenkiintoista, koska me ollaan esimerkiksi Oulun kaupungin strategiassa päätetty, että Oulu on hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kaupungin pitää tehdä lujasti töitä sen eteen, muun muassa lisäämällä joukkoliikennettä ja niin, että joukkoliikenteet kulkisivat biokaasulla ja sähköllä vaikka tulevaisuudessa entistä enemmän. Ja se tarkoittaa myöskin rakentamisessa monia energiatehokkaita ratkaisuja ja myöskin materiaalivalintoja. Mutta se antaa myöskin mahdollisuuden. Oulussa ja Oulun seudulla on valtavasti erikokoisia yrityksiä, jotka vihreän siirtymän parissa työskentelevät. Heillä on veteen, energiaan, ruokaan liittyviä hyviä innovaatioita ja tuotteita, joita voidaan myöskin viedä maailmalle. Ja maailma janoaa erilaisia ratkaisuja sitten siihen, että miten energiaa kulutettaisiin vähemmän, miten akut kestäisivät tulevaisuudessa paremmin, miten luonnonvaroja voidaan käyttää kestävästi, kuten puuta, vielä tehokkaammin muuhunkin kuin vain energiakäyttöön ja niin edelleen. Että tässä vihreässä siirtymässä on meille tekemistä kaupungin ja ihmisten puolella, mutta siinä on hirvittävän paljon business- ja liiketalouspuolen mahdollisuuksia. Vihreä siirtymä on Oulun kaupungille merkittävä asia ja me yritämme kaikessa päätöksenteossa ottaa sen huomioon. Se tarkoittaa muun muassa ruoan valmistuksessa enemmän lähiruokaa, joukkoliikenteessä sitä, että joukkoliikenne olisi tehokkaampaa ja saavutettavampaa, lippujen hinnat ja sitten se, että millä bussit liikkuu Oulussa, niin on meille äärimmäisen tärkeää. Rakentamisessa otamme huomioon, että energiaratkaisut ovat uusiutuvia, käytämme enemmän sähköä, tuulta ja sitten bioenergiaa tulevaisuudessa. Ja ottaen huomioon sen, että me kaikki ihmiset ja kansalaiset, opiskelijat ja työssäkäyvät huomioimme sen arjessamme, kierrätämme vaatteita, kierrätämme materiaaleja, liikumme sillä tavalla, että se on kestävästi myöskin enemmän jalan, enemmän pyörällä ja enemmän ehkä sähkö- ja biokaasuautoilla tulevaisuudessa. Ja sitten ne kodin omat hankinnat, energiaratkaisut on äärimmäisen tärkeitä myöskin vauhdittamaan sitä, että olemme hiilineutraali vuonna 2035. Haluan kannustaa teitä arjen hyviin tekoihin. Energia- ja ilmastokysymysten ei tarvitse kiristää pipoa, vaan päinvastoin. Jakakaa arjen hyviä kokemuksia, miten kierrätätte, miten tehdään siitä vielä helpompaa, miten löydetään lähiruoka ja lähiruoan tuottajat, miten materiaalivalinnoissa niin työhön, opiskeluun kuin sitten vapaa-aikaankin liittyviä materiaaleja mietitään niiden kierrätettävyyttä ja niiden alkuperää. Ja kaikkien näiden arjen pienten tekojen kautta me saamme sitten isoja ilmastotekoja aikaan. Näihin tekoihin kannustan teitä kaikkia.